kyllä mä ne luen ja kuuntelen loppuun, mutta en ehtinyt vielä tuolle tammikuulle saada luettua, niin ne jää nyt sitten helmikuulle luettavaksi loppuun, mutta käydään läpi mitä ne on. Ekana on toi Tähtien välinen, ja se on mulla tällä hetkellä vielä jonkun verran kesken, ja se on ihan superhyvä. Mä tykkään kaikista avaruusjutuista, niin toi on kyllä niin hyvä. Toi kertoo tommosista ihmisistä, jotka on NASAssa töissä viime vuosituhannella. Tykkään, suosittelen. En ole vielä päässyt semmoisiin kohtiin, että yksi hahmo on jo kuollut. Että siinä kohtaa on kirjassa, täällä on siinä moni hahmoja kyllä kuollut. Joo, mutta en ole vielä ihan siellä lopussa, niin mä en tiedä mitä siellä lopussa tapahtuu, niin älkää spoilatko. Sitten mulla on tää King of Wrath-kirja. Mä oon lukettu 72 sivua ja mä en vaan saa tätä niin kuin jatkettua. Mä en tiedä, tää jotenkin nyt jumittaa hirveästi. Ei kiinnosta yhtään. Tää on mun kaverilta lainassa ja tää pitäisi varmaan lukea, mutta kun mua ei kiinnosta. Mutta kyllä mä tän luen loppuun kuitenkin. Voitaisiin nopeasti käydä kanssa vähän läpi, että mitä kirjoja mä ajattelin nyt tässä helmikuussa lukea. Ekana tietty tää loppuun ja sitten kuunnella se Tähtien välinen myös loppuun. Sitten olisi tarkoituksena kuunnella joku muukin äänikirja tai parikin ehkä. Täytyy katsoa, mulla on nyt BookBeatissä toi 20 tuntia aina kuukaudessa kuunneltavaa, niin täytyy katsoa paljon mä sitten eihin siinä kuunnella siinä 20 tunnissa. Kertokaa hyviä äänikirjoja, mitä kannattais kuunnella. Mulla on kirjoitukset tulossa, niin mulla on lukuloma kohta, tai ei se nyt vielä ole. Meillä menee vähän myöhässä nää kuin mitä muissa kouluissa, mutta niin täytyy katsoa, että paljon mä jaksan lukea nyt helmikuussa, kun on tuo lukuloma ja kaikki. Pitäisi hirveästi lukea kirjoituksia ja kaikkea. Just tänäänkin tein semmoista suunnitelmaa vähän, mitä kaikkea pitäisi lukea, niin siinä on kyllä aika paljon hommaa. Niin se voi olla, että mä en välttämättä ton enempää lue. Jos luen, niin sit mä voisin arpoa mun tämmöisestä TPR-kupista. Täällä on mun kaikki kirjahyllyssä olevat lukemattomat kirjat, niin mä ajattelin, että täältä voisi sit arpoa jonkun, jos tekee mieli lukea sieltä jotain. Mutta musta tuntuu, että noin nyt ehkä riittää, mitä mulla nyt on. Tammikuussa oli tosiaan tavoitteena, että mä olisin ostolakossa ja olinkin. En ostanut yhtään kirjaa, enkä oikeastaan tilannut mitään, tai en tilannut mitään netistäkään. Ja joo, ajattelin ehkä jatkaa sitä helmikuussakin nyt, koska rahaa on vähän sen ja pitäisi pärjätä vielä tonne YÖ-juhliin asti ainakin. Niin, jos siis valmistun, niin minä tiedän ja minä osaan hinkkua tai mitään muutakaan. Mut joo, tästä tuli taas hirveän pitkä video, mutta kiitos kun katsoit, moikka!